Jaha, vaato uattu. Eilisillasta lähtien on tuota lykänä tätä sontua. On kyllä 10 senttiä. Vielä ei missä tämän päivän sattu. Niin tänään on siis lauantai uamu. Kello ei ihan 6 on vielä. Tarpeena joka kohan tällä sonnalla. Kyllä tätä riittää taipalla. Pakkasta ei ole kuin 2 astetta. Tässä lingot ei ole käydä kaupoilla vielä. Nukkit tässä lumen paskan keskellä. Ja ei kun ove ei se hirveä. Kinokset, jotta ei se nyt ainakaan. Niin ja helpolla vielä pian. Semmonen tulo. Sonnan kanssa. Ainakin valakee joulu on kyllä. Valakeemmaks menis, niin ois pilalla. Tämän päivän vielä työntä. Voipi just suunnittelin, että pitäis katso iltasella vielä aurinko toisen kerta, se päivän vielä röppi. Miellä on mikä siellä? Nyt on jo vehkeitä jo tiellä, jotta et sinä kytkintä painaksi painetakaan, niin etkö osu. No. Pakkasta ei ole, jotta pitäisi lähteä, vaikka ei ole lämmityksiä. Polttoainettakin tuli eilen. Sekki ongelma poistui. Joo, pitää olla sonnat oven ehkä lähteä. Jaha. Tuossa en tiedä mitä hän. Tuossa laitan silloin kun maalasin, niin laitan sen korrekin sen pinnoitteen tuohon. Auttakohan tämä. Tosin se ei nyt kyllä, ei ole vielä onneksi, ei ole semmoista, että olisi plussan puolella ollut. Että menisikö tuo tuosta sen ansiosta vai siitä huolimatta. Nytkin ei ole paljon, mutta 2 astetta on pakkasella, niin se männä. Silloin se männä. No, nyt ne antaa sonnat luota. On kyllä noita ajankohtaa nähen niin paljon kyllä lunta. On kohta 10 kertaa on auran. Monasti tähän aikaan, kun koko talavena on, niin on monasti joku 13 kertoa, kun auraus kertoo ollut. Ja nyt on kohta 10 kertaa tuotakin tietä on auranna jo nyt. Ja on vasta tuota isä on panna tuvan lämpi. Tällaista kaupalla käymään tuota. Sitten iltapäivällä pääsee kinkunpaista. Katso iltapäivällähän tuo nyt saa juurka ennen. Jos päivän aikana sateella on, niin enemmälti niin kävisi vielä iltasella. Ei tarvitsisi uattuna ennen olla jäpimässä pasko. Tuo nyt sakko. Vähän sen sate. Joo. Ja kirkolla käy. No jotta se sattaa. Ihan vähän ruppee niinku suojan puolelle menemään. Ihan niinku se taisi jäätävä. Lähtäis kirkolla käy. Tullu hauska keli aio. Jäätävee tihkua. Hauska keli aio. Hauska tappa vanha tuttu.
päivä rupeaa pikkuhiljaa valaakin. Otin noita kynttilöitä, käyn haavoille vienyt nyt tän. Tarve uattona sopi rauhoittua, tarve juoksennella missä. Saat vielä auto ove auki, oh, se on. Minäpä se pojat on, tavara on. Sommassa on autokki. Oho, no, lähtihan. Sisällä. Ampuimetsäs, jolla siinä pitää on. Pujat hommia. Sisällä on tupa lämpimäs. Rappi kinkun uunin tuota iltapäin. Se lempii tältä reissulta. Se on umpisonnassa joka työntää tuota paskoa nyt joka päivä sen paskan työntä. Puusta pitää. Onneksi puotin tuon laun pieltä lunta. Nyt olisi sen pielä niin tuota vielä juoksuttana on vähän senni. Vielä niin tuota vielä lisää. Tästäpä suotta. Tuo pitää, mutta en minä jouluna ruppaa tuon NATO-koppujen pieltä puhuta. Tai kahto ensi viikolla. Tosiaankin, niin nyt on kyllä... En muista, jotta näin olisi tähän aikaan. Mutta noin monta kertaa jo aurattukin on tuota... Joulun männes. Nyt on semmosia talavia on ollut. Lunta on kyllä paljon ollut, mutta se on ruvennut antamaan vasta tuota tammikuussa sitä. Mutta nyt on kyllä ihan reilusti on kyllä. Että on summi. No eihän siinä. Ajellaan tuota kirkonkylää. Jaha, nyt ollaan jo K-Martinissa käyty. K-Martin. Huomenta. Vettäkö se nyt saa? Joululomalaisille on ollut aika huono ajokeli. Kelin paiskan. Nyt vielä sattaa alijäähtynyt. Alijäähtynyt vesi on kaikkein hankalinta, kun se jäätyy sitten joka kohta. Jäätyy tiehen, jäätyy auton tuulassiin ja tuohon autoja tuhansia, kymmeniä tuhansia. Jäätyy tuohon tuulassiin. Mä näen. Jäätyy auton tiehen ja auton tuulassiin ja pyyhkiöihin pyyhkiä, että semmoset jääpurat on sitten. Pyyhkiöt on jääpurat. Pure. Ja vähän tällä S-marketissakin. Oi. Vähän ennen viittä katoin kelloa, paljonko on kello. Vähän aikaa sitten vielä puolituntisen siinä horvin. Täällä läksin puoli kuuden seutuun, läksin kahvin keittoon. Täällä lähti auraamaan. Aura juuntoon. En aja invapaikalle, vaan ihan tähän. Henkisesti. Aihan psykologisesti epätasapaino, niin metisäkki. Joo, ei mitään.
Mutta nyt S-marketti. Jaha, nyt ollaan S-marketissakin käyty. Nyt on torttua ja piirakkoja vaikka mitä. K-marketissa on no piirakat on hyvät. Ison kasan otin nyt Karjalan piirakat. K-marketissa ne no en tiedä tullutko ne pakasteina, mutta ne paistellaan sitten ja taitavat tuolla voisulalla niin käsitellä. Hirmu hyviä piirakoita on K-marketissa. K-Martinissa. Tortut kun olisi siellä hyviä. Nyt ei ollut torttuja. Ei ollut ihan perheemmin torttuja. Ei. Otin tortut teiltä. Ihan hyviä tosi tässä S-marketissakin tortut on. Tuossa piirakat on ihan estepeliä on tuossa K-marketissa. Mun on mennyt tuota potkurin kanssa, mistä päin minä tämän kielen. Kieletänpäs tästä. Tässä ei olekaan kuin pihaa ajella. Auroamata on luostarin tiekki. Mutta eipä siinä. S-marketissa on jouluna namia saiva. Siinä on iso louka. Olisin tuossa porukkuun ne ihmiset viimeisiä jouluostoksia tekee nyt. Huomenna on jouluhuatto. Nyt tuossa välillä käyn vielä hautuun mailla. Vien jo nyt tänään nuo kynttilä. Ei tarvii huomenna. Isä ei kuitenkaan mukaan pääsis huomenna. Niin paljon näkyy olevan hautuumailla lunta on. Ja siellä on vielä jalkaleikkaus toipillaan hankalaa liikkua. Näkyy on, vähän näkyy ennen noita hautakiviä. Otin rukkaset matkansa Lapioon ja sieltä nuo lumeet nuo vähän sen vähemmän. Eipä siinä. Ei sitten huomenna tarvitse sapkahtoa joulurahan julistuksen. Kaikessa rauhassa toivottavasti ovapa tässä, se ei mitään ihmeempää. Tehän nyt tällä kertaa tällä tavalla. No noita isoja kynttilöitä ne pallaa monta päivää. Saa niille kaivettua sijaansa sinne, niin kai monta päivää. Lingon pulttia, ei oo pulttia, yksi on männä nyt tässä tässä linkoillessa puntteja, mutta rautakauppa ei auki ennen tänä päivänä on. No, eipä tuu nyt, jos ei olekaan linkuuta Kyllä vielä sattaa lunta, mutta hyvin semmonen hyvin ohuesti ennen, jotta nää vähän kaavailee, jos hirveesti sattaa, niin vielä iltasella olisi käynyt yhden linkouskierroksen. Mutta aloitkaan nyt, mutta katoa. Toivottavasti ei. Niin loppus nyt tuo, niin loppus tuo nyt. Tämä on nyt se, kun aura-auto, tuossa näkyy tankilla olevan tuossa huoltoasema. Joo, mutta ajellaan pihkaan.
ottaa tota mukaan. Lunta on mahdottomasti. Ei ennen pienemmät hautakivet ei näe. Tuossakin on tuo ruskila tai tuo hautuuma semmonen, että sinne ei, ne ei oikein pysty tekemään sinne mitään polkujaan, niin se on aika hankalaa siellä. Hankalaa joutuu kuolemaan. Sillä ei ole kun nuo keskus, nuo väylät on lingottu, mutta ei muu. Sinne ei oikein ei sovi sinne väliin millään vehkellä, niin ne ei pysty tota niitä auroamaan sinne poloon. No nyt on viety kynttelit, katsotaan. Ei siellä paleeksi. Eipä siinä mitään. Hankala on huomattu. Kannattaa pitkät saappaat olla. Saapasvarsi, saapasjalka kissa olla. Nohas, nyt ollaan pihassa. Pihahommis. Iltapäivällä kinkun paista. Semmonen reissu se. Kyllä on valkea joulu ainakin. Jos tämä valakimpi olisi, niin olisi pilalla kyllä.